Siinä lentoaseman ympärillä on ollut nousukiitohankke viimeisen kuuden kuukauden aikana. Olemme päässeet kehittämään Seinäjoen lentoasemaa eteenpäin ja usko kentän toimintaedellytykset ovat erittäin isot. Tässä meillä on nousukiitoliite, minne ollaan tiivistetty tämä, mitä Seinäjoen lentoaseman ympärillä niin tulevaisuudessa tapahtuu. Jos lähdetään siitä, että Rodamixin miehittämät lentokoneet lähtevät kuljettamaan rahtia seuraavan 2-3 vuoden kuluttua ja noin 30 lentoa Seinäjoelta lähtee vuorokaudessa. Seinäjoen ainoana kenttänä Suomessa tässä verkostossa. Euroopasta kenttiä on useampi 10. Lääkärihelikopterit alkavat toimintansa vuoden 2020 aikana ja se on iso parannus Seinäjoen seudun koko väestölle, että saadaan tällainen palvelu maakuntaan. Seudu kasvaa se Rengonharjun ympärillä. 400 opiskelijaa täyttää lentoaseman tiloja ja tilatarve heilläkin olisi jatkuvasti suurempi. Seudun toimintaan on pyritty myös katsomaan, että mitä he pystyvät tekemään myös Seinäjoen lentoasemalla. Ja hyviä näkymiä on siinä, että työelämän yhteistyötä voidaan kehittää jatkossa myös Seinäjoen lentoaseman toiminnan ympärille. Seudu toivoo tietysti myös jatkuvasti uusia yrityksiä, logistiikka-alaa ja muitakin kuljetusalan yrityksiä alueella, että uudentyyppinen työssäoppiminen olisi mahdollista sedun ja työelämän yhteistyössä. Loma- ja liikelennot ovat osa Seinäjoen lentoaseman toimintaa. Useampi 100 liikelentoa vuodessa tarkoittaa sitä, että kentälle on tarvetta, että paikallinen liike-elämä saa tarvittavat yhteydet ja olemme osa kansainvälistä liiketoimintaverkostoa. Lomalennot käynnistyvät tässä koronan jälkeen taas, että pääsemme suorilla lentoyhteyksillä myös lomakohteisiin, aurinkorannikolle tai muihin rantakohteisiin. Sähkölentokoneet on se asia, mikä ehkä tulevaisuudessa Seinäjoen lentoaseman tuo myös matkustajalentojen piiriin. 2030-luvulle suunnitellut sähkölentokoneet mahdollistavat, voi sanoa, linja-autotyyppiset, bussikuljetustyyppiset lennot niin noin 2 tunnin matkalle, eli noin 600 kilometrin säteellä. Tämä antaa erinomaisen mahdollisuuden myös Seinäjoelle kehittää matkailullista toimintaa ja myös verkostoitua muun muassa Lapin kohteille ja Ruotsin, Norjan ja miksei myös Venäjän suuntaankin. Myös jatkuva yhteys Seinäjoki-Helsinki tulee varmasti uudestaan käsittelyn alle, kun sähkölentokoneet valtaavat markkinoita. Eli se on myös elinehto sen, että pääsemme kansainvälisen matkailun piiriin täällä Etelä-Pohjanmaan alueella. Heitän tässä jo ennen näitä sähkölentojen tulemista Etelä-Pohjanmaalle myös paikalliselle matkailuelinkeinolle haasteen. Nyt on viimeisin aika nostaa matkailun laadullisia ja myös kielitaidollisia palveluita sekä miettiä tätä tuotteistamista myös sen, että kansainväliset matkailijat ovat jatkossa enemmissä määrin myös osa eteläpohjalaista matkailua suomalaisten matkailijoiden lisäksi. Tässä on meillä muutama vuosi aikaa vielä laittaa oma kotipesä kuntoon ja sen jälkeen uskon, että myös kansainvälinen matkailu valtaa myös Etelä-Pohjanmaan ja koko vanhan vaasanlainen matkailu. Yritykset. Tehdään hyvässä yhteistyössä kuntien ja matkailuyritysten kanssa vahvaa yhteistyötä, niin silloin on koko seutukunta vahvimmilla. Kiitoksia kaikille mukana olijoille, jotka uskotte Seinäjoen lentoaseman tulevaisuuteen. On ollut hieno hanke. Olemme saaneet noin 1,4 miljoonan budjetin seuraavan 4 vuoden kasaan. Tästä on hyvä jatkaa Seinäjoen lentoaseman kehittämistä. Kiitoksia kaikille.